hirsien välissä oli silkkijäänteitä, joissa oli kultalankaa kudottu. Että, no, tuo lähdekirja ei nyt mainitse sitten, että onko siitä oletettu, että siinä on ollut jopa silkki niin kuin näitä vähän primitiivisen näköisiä hirsiä peittämässä, vai onko se vain ollut mahdollisimman arvokas tiiliste siellä. Ja tässä nyt ennallistuskuva, eli tässä nyt näkyy se tuohi siinä katossa, ja täällä sitten nämä eläimet, joita oli uhrattu tänne ulkopuolelle. Tuolla, täällä oli itse tänne hautakammioon oli murtauduttu, ties koska, hautauksen jälkeen, ja sieltä oli arvoesineitä häipynyt, mutta sinne oli jäänyt just tällaista, jolla nyt ei enää ollut arvoa, niin kuin mädäntyneet eläintuhot, niin ryöstäjille jäljelle. Nyt mitä oli jäljellä? Pelilauta, 64 kilpeä, keittiövälineitä, 6 sänkyä, 1 telttareki ja 3 pientä venettä, joista tässä on kuvaa. 12 hevosta, 8 koiraa, 2 haukkaa, 2 riikkuvaa. Tämä nyt on kyllä ollut täys kuninkaallinen kalustus niin kuin tuohon aikaan, mutta mikä on alue, jonka hallitsija tämä henkilö on ollut, niin siitä on sitten taas mahdotonta sanoa yhtään mitään. Että tämä Etelä-Norjahan oli Tanskan vaikutuspiirissä tuolloin. No, Åsebergin laivahaudassa oli 2 ruumista, vanhempi oli 60-70-vuotias, hänellä oli nivelkulumia. No, toisen ikäarvio on ollut ensiksi 20-30 vuotta, mutta nyt siitä on tehty hampaiden tämmöinen vähän niin kuin vuosimustoajoitus, eli hampaat kasvaa niin kuin sillä tavalla, että niihin tulee kerroksia, ja sen analyysin pohjalta hän oli sitten 50-55-vuotias, eli aika huimasti vanheni. Ja no, sitten noista isotoopeista pystytään selvittämään, että onko ravinto tullut merestä vai maalta, ja nämä on maaeläinten syöjiä olleet, kalaa ei, tai siis vilja myös ja maaeläinen, mutta kala ei ole ollut isossa osuudessa ravintoa, mikä on ilmeisesti sitten ollut tavallisella kansalaisella tuolla rannikkoalueella hyvin tärkeää. Ja no, nuoremman solisuu oli muuttunut, ja sitä nyt katsottiin, että se oli tuota orjatar, joka sitä nuoreksikin vielä arvioitiin, joka oli tapettu sinne altaan, mutta uudet ja paremmat menetelmät selvitti, että se oli muutaman viikon jo parantunut se murtuma, että se ei liittynyt mihinkään tappamiseen, että tämä orjatar juttu nyt on vahvistusta vain. No, mutta sitten toisen naisen haplotyyppi oli U7, ja tämä meni sillä tavalla jännäksi, että tämä ei ole eurooppalainen haplotyyppi. Eikä se ole toisaalta mikään saamelainenkaan, se vie tuonne Lähi-Itään, yleisintä Iranissa, jonkin verran Mustanmeren pohjoispuolella, mutta ennen kaikkea Iranissa, mitä on niin nykyihmissä runsaasti. Että nainen oli ehkä tullut mukaan sitten sieltä kun tuota retkiä teki. Ja isotooppitutkimus paljasti, että ne on Agderin alueelta, joka tarkoittaa ihan eteläisintä Norjaa. Ja tosiaan tätä vanhempaa naista nyt on arveltu, että se olisi ollut Harald Kaunotupan, joka nyt on ensimmäinen tämmöinen varmasti historiallinen hallitsija, niin isoäitinsä Åsa, joka nyt toki tunnetaan vaan tästä saaga-kirjallisuudesta, mutta ei toisaalta ei ole mitään syytä epäillä, etteikö tämmöistä henkilöä olisi ollut, ja ajoitukset ja tuo alue kyllä stemmaa. Että hyvin mahdollista näin. Ah, siellä nyt on ihan. No niin, näistä anneista, mä nyt niitä kyllä olen jo tuolla näyttänyt, mutta otetaan, no siellä oli 14 hevosta, härkä ja 3 koiraa, eli myös tämmöiset kuninkaalliset määrät. Mutta tämä sangon koriste nyt on kiinnittänyt huomiota, siis sehän istuu tällaisessa lootusasennossa. Toki on mahdollista, että tällaista istuma-asuntoa on sovellettu Skandinaviassa
siis Wikikieltä nyt tunnetaan joitakin tuoleja ja penkkejä, jotain istuimia on ollut, mutta kaiken kaikkiaan tämmöisissä, niin kuin sanotaan nyt alkuperäiskulttuureissa, niin tuolithan on harvinaisia ja yleensä istutaan maassa ja silloin on ihan luonnollista pistää jalat ja ristiin. Mutta sitten kun tuolta samalta ajalta Intiasta tunnetaan myös hakaristikuvioita, niin tässä on kyllä semmoinen linkin mahdollisuus, kun ne nyt sinne Kaspianmerelle asti ne viikingit meni. Ja mutta sitten on kiinnitetty myös huomiota tämän koristelun tyylistä, että se viittaisi näihin irlantilaisiin raamattukuvituksiin. Tässä on Book of Kells, jossa on vähän samantyyppistä, mutta ja tässä on nyt sitten myös tuo ristikuvio tuossa keskellä. Mutta otapa näistä nyt sitten selvää, kun ei tätä kirjallista aineistoa tuolta viikinkien puolelta ole. Niin kun ne kuitenkin ne on aika yleisellä tasolla nämä samat raakasuudet. Niin, Intia vai Irlanti? Tai aivan Skandinaavia, ne kaikki on oikeastaan yhtä mahdollisia. No tässä nyt on se sänky ja nuo käänkyt. No niin, sänky, paalu, koriste on nyt näitä harvinaisia ihmishahmoja, joita on vähän enemmänkin jäsennelty. Eli tästä nyt voi päätellä, että viikset ja parta kuuluvat viikingeille ja pitkä tukka, mutta muuten nämä piirteet on kyllä niin paljon tyylitellyt, että ei se sano yhtään mitään. No sitten näistä ruumishaudoista, että missä on joissain tapauksissa säilynyt arkku, siis ensinnäkin, että on nämä laivahaudat, sitten on kammiohaudat, joista tuossa vähän enemmän, mutta sitten on siis ihan tällaisia arkkuhautoja, ja arkkuhan nyt on semmoinen kannettava kapistus, kammio on kiinteä, että se on se iso ero. Ja joskus on käytetty vaatearkkuja esimerkiksi vainajan arkkuna, ruuhiarkkuja tunnetaan jo vanhemmalta bronssikaudelta, eli ne on koverrettu puurunkoon. Tässä on jonkinlainen kirstu tai tämmöinen arkku, ja tälläkin voi olla käyttöä jonkinlaisena niin kuin viljan säilytykseen tai muun. Eli ei ollut standardin duunisarkkua, vaan arkku, traditioita, mahdollisuuksia oli monia, ja tätä on ihan samoilta ajoilta ja ristiretkiä, joita on myös havaittu. Näitä nyt on lähinnä Euran uusista, niin valmistossa säilynyt jotain jäänteitä näistä. No Meelanin alue tosiaan oli se keskusalue, jossa se valtion muodostus oli pisimmillään, ja siellä nyt oli näitä eliittihautauksia runsaasti, kumpuja, kammioita, esineistöä runsaasti. Miehenhaudassa aseita, hevosvälineitä, eläinten luita, eli ne on niitä eläimiä, jotka siihen on tapettu mukaan, joko hevoset niin kuin ratsuiksi ja eläimet ilmeisesti ravinnoksi, korkeatasoisia käsityötuotteita, naisilla koruja, tuontiesineitä, lasiastioita, arkkuja, eläinten luita. Ja sitten voidaan tehdä eroa korkean ja alemman eliitin välillä, jolloin tuo korkeassa oli sen enemmän tuontiesineitä ja korkeatasoisia käsityöesineitä, hopeisia, kullattuja esineitä. Olen käsittänyt, että se on aika liukuva ero, että siinä ei kovin tarkkaa sellaista rajaa voida vetää. Mutta Meelanin alueella vain 15 asehautausta. Tässä nyt on yksi sellainen kuvattuna Pirkasta. Ja kammiohauta, joka on vaakapatsastekniikalla, eli siinä on lankkuja kujotettu paalujen puriin. Vainaja on puoliistuvassa asennossa, kaksi kilpeä, tikari, kirves, 24 nuolta, keihäs ja ratsu soturi, onko tuolla nyt kolmisen hevosta, siellä taitaa olla. Ja raha ajoittaa tuonne viikinkiajan loppuun 900-luvun loppuun. Ja näitä tunnetaan Ukrainassa ja Länsi-Göötanmaalla, satunnaisesti myös muualla. Itä-länsi suunta on niin kuin näille haudoille ominaista, mielenkiintoista kyllä, että se on kristillinen suunta.
mutta se nyt on voitu omaksua kyllä aivan ilman kristinuskoa kiinni. Ja sitten luksustuotteita, vaakoja, painoa, asiat, joissa tässä on vauras naishenkilö ja hänen tuota erilaiset astiat tuolla tuonti kannu Reininmaalta yksi esine. Ja tämä on käsittääkseni kampa tässä näin. Virkasta sitten hauta 845. Siinä on mielenkiintoinen yksityiskohta, on tämä tämmöinen rautatanko tai keppi kädessä, jota grillivartaana ensin pidettiin, mutta sitten on, ja sitten tuolla on arkku on tuolla nurkassa. Sitten kiinnitettiin, tämä on löydetty Virkasta 3 ja joitakin muualtakin, ja tuota, kiinnitettiin huomiota, että täällä on tuota, saakakirjallisuudessa Odin on saanut taikasauvan jättiläiseltä, ja siellä saakakirjallisuudessa on muitakin viitteitä taikasauvoihin. Ja tota, eli toisin sanoen, tämä on hyvin keskeisellä sijalla, tämä sauva tässä haudassa. Tässäkin jälleen semmoinen puoliistuva asento. Ja tuota, varmuutta ei ole, mutta on mahdollista, että nämä jonkinlaisia maagisia esineitä on. Ei ne nyt ainakaan brillivartaita ole, eikä näitä kävelykepeiltäkään, että tuota, mahdollista. No tässä on rautahelotettu arkku sitten tuosta samasta haudasta. Kammat on yleisiä ollut siellä koko rautakaudella, ja tota, niissä on, ne on sarvesta tehty, ja tota, niihin sahattiin nämä piikit. Ne on ollut arvoesineitä siinä kuin mitkä muutkin. Sitten niistä on pystytty myös erottamaan erilaisia koristeluja eri alueilla, että esimerkiksi noita tuota vanhemman rautakauden aseuhrien niin kuin hävinneiden vihollisten tulosuuntia on arvioitu sen pohjalta, että sinne siis on kaikki heidän varusteensa joutu sinne tuota uhriksi, ja siinä on mennyt sitten kamman kiinni. No tuota, eläimistä yleisimmät on koira, lammas tai vuohi, lintu, sika, hevonen ja nauta. Ja tosiaan, että tuota, hevonen ja nauta on sitten niissä kaikkein arvokkaimmissa. Noita muita eläimiä on sitten vähän köyhemmissäkin haudoissa. Ja tuota, määrä lisääntyy rautakauden mittaan. Ja samalla siirryt, tavallaan pestyistä luista siirrytään nokisiin sillä, että se hautapaikka on se paikka, missä tuo ruumis on poltu. No, näille nyt on yritetty tehdä tulkintaa, hevonen ja koira vie sielua kuoleman valtakuntaan. Ja tuota, josta nyt hevosista varsinkin on tuota ihan tätä saakakirjallisuustodistetta. Kana tai kukko liittyy uudesti syntymään, eli ne herättävät. Kana on ilman päätä useinkin, ja sika liittyy taas hedelmällisyyskulttiin. Eli tuo hel, mä tuun näin tässä kohta näihin tota, erilaisiin kuolleiden asuisijoihin, niin hel oli niistä yksi, ja hel oli jäätävän kylmä. Se on vähän erilainen kuin tuo lähimaiden kuuma helvetti. Ja se oli niin kuin sinne jouduttiin kulkemaan jäävuolta pitkin, ja niitä sinne on laitettu tuota jääkenkiä noihin hautoihin, että sinne päästäisiin. Hel oli siis paikka niille, jotka, yksi niistä mahdollisista paikoista niille, jotka eivät kuolleet taistelussa. Että se oli vähän epämiellyttävä niin kuin se taistelussa kuolleiden paratiisi. No, Tanskassakin näitä kammiohautoja tunnetaan 60 eteläisissä Tanskassa suurin osa, jonka Saksa valvoitti 1800-luvun puolessa välissä. Mulla on vähän katunnaisemmin. 200-luvun lopulta lähtien, mitä on käytetty. Tässä nyt on Mammenin hauta, ja se on kaivettu 1868, siihen näin ihan hyvä tämä
tämä dokumentaatio, eli tässä nyt näkee, kuinka se on, se kammio on kaivettu syvälle tuonne maan sisään, Nurkissa, niin kuin noissa Virtan haudoissakin. Haudattu siis vuosikustoajoitusten pohjalta 1970 ja 1971. Ja Tanskasta oli jo just vähän aikaisemmin tullut kristitty silloin, että se kyllä tässä haudassa näin. Kaksi kirvestä, silkkivaatteita, bronssisankoa ja kaksi puista sankoa löytyy. Ja vahakynttilä, joka nyt on ainoa, minkä minä tiedän vikinkirjoitusta löytyneen, mutta vahakynttilä oli nimenomaan tämmöinen kristillinen tavara, että siinä se näkyy sitten se kristinusko. Ja tämä on ollut jotain Haaran sinihampaan läheisiä seuralaisia. Ja tämä Mammenin kirves, Mammenin tuolla, joka on antanut tyylinen nimensä, niin se oli tuossa haudassa nimenomaan. No, jos nyt mennään tuohon polttohautauksen yleiseen uskomustaustaan, niin vanhaisimmat polttohaudat, mitä tiedetään, niin ne on myöhäiskivikaudella, Böhmimääri, Keski-Saksan alueella, ja näyttää sitten leviävän sieltä vanhemmalla bronssikaudella, Skandinaviaa satunnaisesti, mutta nuoremmalla bronssikaudella ei sitten juuri muita kuin polttohautoja enää olekaan. Ja esineet ei tuolloin ollut roviolla, niin kuin sitten se rautahautoilla. Esiroomalaisella ajalla esineitä hyvin harvoin laitettiin roviolla, tai siis hautaan ylipäätänsä, mutta milloin on, niin ne on palaneita roviolla ja tuotapa säilyy. No, mikä on polttohautauksen ideologia sitten? Eli sitä on yhdistetty peltoviljelyyn viitteihin ja siihen, että vuoden kierto oli tämä maanviljelyn perusta ja esineet muuttaa olemassaoloa sen mukaan, kun aurinko tai tuli vai. No, tämä nyt on ehkä hieman huonosti perusteltu. Sen sijaan seikka, josta nyt on esimerkiksi Iliassa niin kuin ihan kirjallista lähdettä bronssikaudelta, on se, että sielu vapautuu vain kun ruumista häviää. Eli jos vainaja jää polttamatta, niin vainajan henki jää jonkinlaisena aamuna aaveena vaeltamaan niin kuin maan päälle. Että tulen avulla se saadaan siihen toiseen maailmaan siirrettyä. No, ja pelko kuolemaa kohtaan, jos se on vapautettu tulella, niin se vainaja ei kulje enää jäljien keskuudessa. Mutta joka tapauksessa uskomus on ollut vahvaa, että tämä näkymätön sielu voi olla olemassa ruumista riippumaan. No, Tacitus kertoo tuosta polttohautauksesta, että siis hän oli tämä antiikin roomalainen, joka vuonna 1998 kirjoitti kirjan Germania, että hänen kaikki germaanit, jotka hän tietää, polttaa vainajansa. Ja siihen käytettiin ihan tiettyjä kuulajeja. Ja hänen mukaansa silloin vaatteita ja elintarvikkeita ei ollut hautahankkeina, vaan vainajan aseet. No, mutta silloin varhaisella rautakaudella tämä aseiden laittaminen hautaan oli tämmöinen paikallinen tapa, että alueella, josta löydetään näitä aseuhreja, ei ole aseita haudassa. Ja toisaalta, jos aseuhreja ei tunneta, silloin aseita löydetään haudassa. Ja sitten tuolla Germanien alueella tehtiin se turvekuupi päälle, mutta ei kiviä, koska ne painovaatteet. No, meillä on sitten yksi aikalaiskuvaus tästä viikinkien polttohautauksesta. Tosin kyseessä oli näiden varjaakien, eli niiden idän retkellä olevien rusien hautauksesta. Bulgaarien valtakuntaan meni tällainen Bakterin kalifin lähetystön sihteeri nimeltä Ibn Fadlan,
ja tuota, hän kävi Rusien luona, niin kuin hän niitä nimittää. Ja tuota, hänellä oli tulkki siellä mukana. Eli siis siihenkin aikaan oli niitä, jotka osasivat sekä tätä variaakikieltä, eli skandinaviaa ja arabiaa. Ja rusilaismies puhui tulkin kanssa ja hän kysyi sitten, että mitä tämä mies oli kertonut, niin hän kertoi, että mies sanoi, te arabialaiset olette tyhmiä. No kuinka niin? Te otatte kaikkein rakastetuimman ja arvostetuimman ihmisen, heitätte hänet hautaan, jossa hyönteiset ja marot syövät hänet. Ja sen sijaan poltamme vainajan yhdessä silmän täpäyksessä niin, että hän pääsee hetkessä paratiisiin ja pitäisi vielä, että mies oli päästänyt villittömän naulun siihen päälle. Eli tässä nyt on se just se ajatus, että sen vanhajan sielu vapautuu nopeasti, eikä ruumis joudu sitten niin kuin matojen syömäksi. No sitten tuo kuollut päällikkö, niin siellä on siellä ollessaan päällikkö kuoli ja häntä alettiin hautaamaan. Hän oli 10 päivää puisessa kammiossa ja orjattarilta sitten kysyttiin, että kuka haluaa hänen kanssaan kuolla ja yksi nuori nainen sitten ilmoittautui vapaaehtoiseksi ja tuota, jota sitten kohdeltiin siinä tuota, hän sai parasta ruokaa ja juomaa ja käytettiin myös seksuaalisesti hyvin vapaasti hyväkseen ja kunnes sitten tällainen kuollon enkeliksi tämä Parolin nimeämä vanhempi nainen surmasi sen ja laittoi sen sitten sinne vainajan päällikön viereen sinne hautaan. Ja myös tämä päällikkö poltettiin siis veneessä, niin se oli venehautaus, mutta polttamalla. Ja no mielenkiintoista on myös, että kun haudoissa on niin kuin esineitä sitten jälkeen jäävillekin pitäisi jotain jäädä, niin mikä suhde? Tämä on itse asiassa niitä harvoja kertomuksia, mitä meillä on ylipäätänsä olemassa tällaisesta niin kuin omaisuuden jaosta vainajan ja perillisten välillä. Ja hän kertoi, että omaisille meni yksi osa, yksi meni asusteisiin vainajalle ja kolmas osa meni juomaan, jota surijat nauttivat 10 päivää, jota juotiin päivin ja öin, niin että joku saattaa kuollakin siihen juototteluun. No, tämä kyllä tuntuu hieman tuota, että kun taas kolmas osa olisi mennyt tuota tähän hautausoperaatioon ja yksi kolmas osa olisi jäänyt sitten niin kuin jälkeen jääneelle, mutta tällainen se kertomus on. Ja tosiaan, että hevosia koiria surmattiin ja paloiteltiin ja miehen aseet asetettiin vierelle ja sitten orjata leikkasi kanalta pään poikki, niin kuin mainittua, niin päättömiä kanoja löytyy noista haudoista. Ja tämä surmaaminen tai orjattaminen surmaaminen tapahtui kuristamalla ja tikareilla ja sitten nämä poltettiin laajasti. Ja sitten sen rovion paikalle pysytettiin kumpu ja sinne keskelle laitettiin koivuinen paalu, johon laitettiin tämä kuninkaan nimi. Eli tuota, kun niissä nyt ei ole näitä pysyviä muistomerkkejä, niin ne on merkitty sitten tällaisilla lahoavilla niin kuin koivupaaluilla nämä haudat. No sitten omaisuuden jaosta on toinen kirjallinen lähde, joka nyt ei ole ihan samanaikainen, eli tämä Lohilaaksolaisten saaga, joka on kirjoitettu 1200-luvun alkupuolella, ja jossa nyt kerrotaan tuo Islannin asuttaminen, että Aarakkaunatukan itsevaltaisen hallintoon tyytymättömät päälliköt lähti Norjasta Islantiin ja käsittelee sitten sukujen välisiä avioliittoja, matkoja ja ennen kaikkea verikostoa. Eli se mulle jäi ennen kaikkea mieleen tuosta, kun hän oli koko ajan tappamassa toisiaan. Ja päättyy sitten siihen, kun kristinusko omaksuttiin noin vuonna 1000. No tällainen
henkilöryhmään ja asemansa sen enempää tiedä, kun Höskunder oli sairas ja tuota, hänellä oli kaksi virallista poikaa, Bandely ja Uudleen, ja sitten tämmöinen sivusuhteesta syntynyt Olaf. Ja tuota, tämä kuolemansairas isä pyytää, että hän voi antaa tälle aviottomalle pojalle osan tuossa perinnössä. Ja hänellä oli tietty oikeus, kaksi äyriä, no se nyt on varmasti vähän toista kuin nämä äyrit, niin kuin ovat olleet tässä viime aikoina. Ja no, nämä viralliset pojat suostuu siihen, että tämä saa Haakon kuninkaan lahjan kultarenkaan. Tähän saa silloin yksi kolmasosan omaisuudesta, niin kuin virallisetkin. Ja sitten tämä isä kuolee, hänelle tehdään suuri kumpu. Mutta nyt mainitaan erityisesti, että tähän kumpuun laitettiin vain vähän omaisuutta. Ja tuota, mutta sitten hautajaisjuhlaa, hän oli kuollut syksyllä, mutta hautajaisjuhlasta sovitaan, että se pidetään käräjien jälkeen seuraavana kesänä, että sinne saadaan kutsuttua vieraan. Ja yksi välistä sitten saa isänsä maat. Ja tuota, sitten kun nämä käräjät pidetään, niin tämä avioton poika kutsuu kaikki. Ja tämäkin on mielenkiintoista, että hän lupaa, ettei kenenkään pidä merkkimiehen pidoista lahjatta poistua. Eli nyt kun mä myöhemmin puhun tuosta kaupankäynnistä, niin että se kaupankäynti ei suinkaan ollut se pääasiallinen tapa, jolla esineet vaihto omistajaa, vaan lahjat erilaisissa yhteyksissä. Tässä nyt on yksi niistä. Eli hautajaisvieraat sai lahjaa. Ja taloudelliset ja köyhätkin kutsuttiin puolen kuukauden pitoihin 10 viikkoa ennen talven alkua. Ja nämä viralliset pojat oli vähän sitä mieltä, että meni pikkasen överiksi, kun vieraita tuli 1100 kappaletta. Mutta se ei ollut ennätys. Niin suurimmissa hautajaisissa oli 1400 vierasta ollut. Tota, näin se sitten siirrettiin. Merkkimies niin kuin sosiaalisesti kuolleiden valtakuntaa. Ja kaikki arvovieraat sai sitten lahjoja. Että kyllä siinä piti aika varakas olla, että pystyi kuolemaan näillä säännöillä. No sitten mennään tähän uskomusmaailmaan. Eli tämä kysymys siitä, mikä on kuolleiden asukkaat. Ja tuota, se, että nuo haudat on noin varustettuja, niin vie ajatukset siihen, että ne olis, haudat sinänsä olisi ollut kuolleen asuinpaikkoja, mutta siitä nyt ei oikeastaan ole mitään tämmöistä kirjallista lähdettä. Tai no, on jotain. Siellä on kuoltella hautakummussa tai helkakielin vuorella jossain mainitaan. Mutta sitten ennen kaikkea näissä Eddan runoudessa, Skaldin runoudessa puhutaan Valhallasta ja Folkvangista, niin kaksi tämmöistä kuolleiden valtakuntaa. Et siinä on jonkinlainen tämmöinen niin kuin kaksijakoinen käsitys siitä kuolleen elämästä. Et toisaalta se jatko siinä tuota tilan maalla, talon läheisyydessä olevassa kummussa elämää. Toisaalta eli oli kuulu yhä talouteen, mutta tuota, sitten toisaalta oli tämmöinen paikka, jossa kuolleet kerääntyy. Ja kansanuskomuksissa se on niin kuin se kuolleiden elämä on vähän niin kuin tuota eläminkin elämä. Ja kaupungistot tosiaan, että ne on hyvin lähellä ollut taloja, ne on ollut niin kuin talokaupungistoja, kyläkaupungistoja siinä vaiheessa, kun niitä kyliä alkoi syntyä, mutta niin kuin lyhyen kävelymatkan päässä aina, ei koskaan talo. Ja yleensä kivisille maille tehtiin semmoisille alueille, joita ei voitu viljellä. Ja tämä pätee Suomen kaltakaupallisiin kaupistoihin myös erinomaisesti. Rinteet, joissa
on kiviä ja kasvaa katania, niin ne on usein niin kuin kaunista paikkoja. Ja sitten kuvataan, miten ihmiset on tekemisissä kuolleiden kanssa kummuissa ja suojautuvat sitten, jos siellä on painajilla pahoja tuota aikeita. Mutta no, sitten on tosiaan tämä soturin, ehkä ei pelkästään aristokraatin, niin kuin tuossa lukee, vaan tämmöinen aristokraatin ja soturin kuoleman valtakunta, niin mistä tämä Valhalla on erityisen tunne. Se oli Udinin halli ja oli tämmöisiä henkiolentoja, valkyylioita, jotka keräsivät näitä kuolleita sotilaita. Tässä on valkyyliä, jolla on juomasaku kädessä. Ja tämä Udinin halli oli itse asiassa sellainen niin kuin näiden päälliköiden halli, iltatalot, paitsi että se oli valtavan kokoinen ja valtavan loistava. Jossakin on, kerrotaan, että siinä on 540 ovea ja jokainen ovi on niin suuri, että siitä voi samaan aikaan 800 sankarikuutia läpi. Ja katot on kultaisista kilvistä ja ikkunoita ei tarvita, koska valo sinne sisälle tulee Udinin säteilevistä aseista. Eli aika moi. Ja siellä on jatkuvaa juhlaa, ruokaa, huomaa ja kadi, joka on nimeltä tiedetty, niin se tapetaan ja syödään ja sitten se palaa joka päivä yhtä lihavana. Ja valkyyliat tarjoavat mettä tai simaa, joka on siis hunajasta käytettyä, jota tulee Heidrun vuoden nänneistä loputtomasti. Ja päivät pääskytyksenne harjoittelivat Ragnarökin eli maailmanlopun viimeistä taistelua varten, mutta mitä tulee haavoja ja miestappioita, niin ei se mitään. Seuraavana päivänä ne on taas eheitä ja terveitä jatkamaan tätä samaa. No, mutta sitten on tämmöinen kuin Folkman jossakin mainitaan. Soturien niitty on sen nimen lähtökohta, eli se on Freijenumaan Valhalla. Eli jossakin sanotaan, että puolet näistä sotureista menee Valhallaan, puolet tämän Freijan valkyyliä kuljettaa maailmansa Folkvangin, jossa on Sesrumnirin alue. Mutta tästä ei ole niin kuvauksia missään kuin tuosta Valhallasta. Tämä Freina oli siis kristittyjä henkilöitä, jotka kirjoittivat nämä tarinat, ja voi olla, että tähän sitten liittyy tämä hedelmällisyyskultti ja siihen liittyvät tapahtumat, niin ne ei ole sitten kirjoittaneet ylös tätä seksuaalista sisältöä, ja sen takia se on sitten jäänyt niin kuin, lähinnä niin kuin nimeltään tunnetuksi tuo paikka. No, mutta sitten on vielä kolmas kuolleiden valtakunta, ja se on tämä Hel, joka elää helvettisanana meillä yhä jatkuvasti. Ja no, Snorri sanoi, että tautiin kuolleet tai vanhuuteen kuolleet päätyy sinne. Ja sitten kerrotaan, että Odinin poika Balder päätyy sinne, kun se tuli tapetuksi Lokin petoksen johdosta. Ja sitten myös on mainintoja, että pahat ja epäilut oikeudenmukaiset päätyvät eriin, mutta tässä nyt on ilmeisesti sitten on, että tämä kristityn kirjoittaja on sitten siirtänyt sitä helvetti-käsitystään tähän maailmaan, että se ei välttämättä ole tätä alkuperäistä viikinkiaikaista sisältöä. Mutta tuo hel on tosiaan, että se on jäinen, tie on jäinen, ja jääkenkiä on laitettu autoille. Eli näitä paikkoja nyt on kolme, sitten on jotain hyvin epäväärästä vielä neljäkistäkin paikasta, mahdollisesta paikasta, minkä vain ei voi nyt päättyä. Mutta tästä nyt saa kuitenkin sen käsityksen, että on ollut tämmöinen vähän ikävämpi paikka kuin nuo kaksi ensin mainittua. No, sitten mennään jälleen
tehdään löydöistä asiaa, eli tuota, puhutaan aarelöydöistä. Ja Skandinaviassa nyt kun kaksi tai useampi, tai viikinkin aikana kaksi tai useampi jalometalliesine löytyy yhdessä maasta ilman, että se on hauta tai asuinpaikka, niin nyt sitten tulkitaan kätköksi tai puhdiksi tai aarteiksi. Tuo kätkönimitys on nyt sitten tuota, ehkä semmoinen neutraali, kun se tulkinta on epävarmaa. No aarre on silloin hyvä nimitys, kun löytyy jotain tällaista, niin kuin tässä kuvassa. Eli tässä on tuota, Gotlandista löytynyt Spillingskatten, Spillingsin aarre. Ja siellä on ollut 67 kiloa hopea ja 20 kiloa bronssiesinettä. Muuten vaihtelun väli on parista esineestä 8-9 kiloa. No, tuolla oli 14 000 rahaa tuossa suurimmassa. Rannekoruja kuitenkin enemmistö löydöistä. Pieniä harkkoja, pieniä hopeapellin paloja, sormuksia, kaularenkaita, särjettyjä koruja. Sitten siellä on näitä niin sanottuja perminäisiä koruja, jotka on Venäjältä kielisukulaistamme parista tulleet viikinkien mukana. Ja vain yksi hevosen, mikä soitti jostain syystä tässä. Ja tämä aarteenlöytöpaikka, mikä nyt on Gotlandille erityisesti ominaista, on se, että siinä paikalla, mistä se löytyi, siinä on viikinkäjällä ollut talo, ja se on ollut Lahtialantikin aalto. Eli se ei ole mikään tämmöinen, että siis on kahdenlaisia näitä hopea-aarteita tunnetaan Pohjoismaissa. Toiset on nimenomaan talojen alla, ja toiset on sitten erityisesti pohjoisessa, ne on laitettu raja-alueelle. Siis alueelle, joissa nytkään ei ole asutusta. Ja siellä ajatellaan, että niiden avulla on sitten ehkä pyhitetty tätä niin kuin skandinaavien ja saamelaisten välillä sovittuja rajoja. Että aarteet on siinä, missä se raja on ollut ja tuota, se on sitten niin kuin sen takeena, että siitä rajasta pidetään kiinni. No tuossa on tuota edellistä vielä. Eli hyvinkin paksuja painavia rannekoruja. Tässä on sitä samaa. No noista rahoista, että niitä on Gotlannista 150 000, Skånessa 24 000. Ja ne on näitä arabialaisia virhemeitä. Vanhimmat miltei yksinomaan, mutta sitten 1900-luvun lopulla alkaa tulla saksalaisia, 1990-luvulla englantilaisia rahoja ja tuo virhemeitten virta pysähtyy. No, niitä on tosiaan yhdistetty rauhattomiin aikoihin näitä kätkemisiä. Tiedetään, että esimerkiksi Isovihan aikana vielä niin kuin täällä Suomessakin kätkettiin rahoja kaivamalla ne maahan ja niitä saattaa vieläkin löytyä. Ja on se mahdollista tuohonkin aikaan. Mutta sillä on tuota muitakin selityksiä, että esimerkiksi, että ne on tämmöistä sosiaalista rikkautta. Se on pankki. Ei ole pankkia, jonka olisi voinut tallettaa, niin ne on laitettu maahan. Oli tuota uhkaava tilanne tai ei. Ja tota, niin kauan kun pysyy maassa tai järven pohjassa, niin se omistaja on säilynyt. Odinin laista kirjoittaa Snorri Sturlason. Kaikki kuolleet miehet on poltettava, heidän omaisuutensa on laitettava roviolle ja tuhka keitettävä mereen tai hallettava maahan. Kaikki tulevat Valhallaan niiden rikkauksien kanssa, jotka olivat roviolla, myös niiden, jotka oli itse hallinnut maahan. Eli tässä nyt oli sitten näiden tuota isäntämiehille, jotka oikein jälkikasvussa on luottanut, niin tämmöinen hyvä posti, että se sai kuitenkin ne viikkaudet sinne Valhallaan mukaan, sai sitten kaivamalla ne maahan ja olemalla kertomatta kenellekään yhtään mitään. Mutta tässä on myös mielenkiintoinen tämä, että tuhka heitettävä mereen, koska tällaista hautaustahan me emme tunne, kun ne tuhkat on heitetty mereen ja ne on siinä rantavedessä olleet, ne on siinä pyörineet ja hävinneet, tai jos ne on viety vähän kauemmas, niin sitä paremmalla syyllä niitä ei niin kuin tunneta. Että tällainen mahdollinen
hautaustapa todella on myös ollut. Ja kuinka yleinen ei pystytä sanomaan, että tunnetaan vaan tämä toinen puoli tässä. No sitten on puhuttu myös tämmöisestä demonetarisoinnista, että nyt on leikannut palaa siksi, että tuolla Gotlandissa ei olisi ollut tämmöistä taloutta, jossa olisi niillä ollut semmoista niin kuin arvoa ostaa jotain, mutta tätä nyt ei oikein ole kannatettu, että kyllä Gotlandissa yhtä lailla on käytetty hopeaa kaupassa, sieltä löydetään vaakoja ja se, että niitä on leikelty, niin se liittyy nimenomaan siihen kaupankäyntiin, ei siihen, että ei olisi tehty arvottomiksi. No tässä nyt vielä joltain vuodelta, tämä on mun alusta näiden, siellä on islamilaisia tahoja, saksalaisia, englantilaisia, niin kuin näkyy, niin Tanskassa ei ole kovin paljon islamilaisia, eivät paljon käyneet idän retkillä, sen sijaan saksalaisia ja englantilaisia on. Ruotsissa on hyvin paljon islantilaisia, mutta sitten sinne tulee myös saksalaisia. Mutta Gotlanti on se ehdoton kauppamahti, siellä on sekä islamilaisia, saksalaisia että englantilaisia kaikkein eniten. Mutta tässä nyt pitää myös ottaa huomioon se, että Gotlannissa on myös saattanut olla vahvempana tämä maahan kätkemisen traditio kuin muilla. Että me ei voida lukea näitä niin kuin suoraan, että kuinka paljon niitä on tullut. Koska siinä on ensinnäkin sehän määrää, kuinka paljon niitä on tullut, kuinka paljon niistä on ollut mahdollista laittaa maahan. Mutta se, että eri alueilla on ollut erilaisia tapoja käsitellä niitä, niin ei voida tosiaan. Mutta hyvin paljon on Puolastakin, myös islamilaisia, Baltian maista vähemmän. Suomessa 1700 islamilaista, saksalaisia 3800 islamilaisia tuolla. Eli kyllä niitä tänne meillekin tuli, mutta vähän niin kuin rippeitä tuosta, mitä meni Skandinaviaan. Eli on 1% siitä, mitä Skandinaviaan, mutta meiltä ei nyt niitä viikinrettiä järjestetty, vaikka siellä yksilöitä saattoi olla kavereensa mukana siellä retkillä. No, mistä ne arabialaiset rahat sitten on peräisin? Tässä on tämä Sassanidien valtakunta ja kuten näkyy, niin aina tuolta Intian pohjoispuolisilta alueilta tuonne Espanjaan, eli siis Espanjahan kuului tähän samaan valtakuntaan osia Balkanista, eli tämä oli hyvin laaja valtakunta silloin, kun se levittäytyi noille alueille Abbasidien dynastia. Tässä nyt, jossa näkyy tämä. On vähän leikattu poikki, ettei noita pohjoisimpia osia näy, mutta tässä se nyt on se alue. Ja 900-luvun lopussa niitä ei enää tuotu, mutta ne oli pitkään tiedossa. No tässä on nyt suomalainen löytö, niin kuin tätä tehtiin myös tuolla Skandinaviassakin osatentahoista, että niissä on reikää tai lenkkiä, niin niitä on käytetty riipuskoruina. No, siis voisi sanoa oikeastaan, että semmoinen kaupallinen kauppa syntyi viikinkin aikana Skandinaviassa ja meillä yhtä lailla siinä sivussa voisi sanoa. Ja se perustui, siis se monetaarinen yksikkö oli hopea painon mukaan. Ja eli siis nämähän oli leimattua rahaa, mitä tuolta arabimaista tuli, mutta niissä oli rahan arvo oli semmoisella kielellä, mitä kukaan ei luonnollisesti täällä pystynyt lukemaan. Eli ne sitten punnittiin ja se paino oli niiden arvo. Ja tuossa 800-luvun lopulla tulee tarkkuja vaakoja, joilla on kopioilla on päästy jopa 100 gramman tarkkuuteen. Eli se nyt oli jo aika yksi alkoi.
ja painoja tunnetaan tuonne 0,355 grammaa asti. Ja tässä nyt jälleen on näitä kuvia, kun mä olen löytänyt patentin suomalaisista materiaalista patenttia kuvia. Sama tapahtuminenkin Skandinaviassa. Tämä on Kapatuosia linnanvuodelta on 300 rahan katkelmia, mutta hopea painaa vain 34 grammaa. Eli tämä on sitä, mun lapsuudessa vielä kysyttiin, että onko sulla rippua rahaa. Joo, tämä oli sitä. Eli se oli näin käytännöllistä silloin. Eli jos paino ei ollut sopiva, se oli liian paljon, se pistettiin kahtia tai neljäsosaksi tai kolmasosaksi tai sillä tavalla. Ja saatiin sopivan määrä sitten hopeaa siihen. No painojärjestelmiä oli kaksi. Oli ihan puhtaan islamilainen, siis näitä painoja, ja sitten tällainen, jota oli islamilaisen pohjalta sovitettu, ja joka oli erityisesti virkassa käytössä, mutta molempien pohja oli näiden arabilaisen painoja. Eli olivat oppineet sen siellä retkillään. Tätä on katsottu todistaa kaupaksi, mutta esimerkiksi tuossa varsinaisessa Helviössä, kun on niitä ensimmäisiä varsinkia painoja, mitä tunnetaan Skandinavian tai Ruotsista, niin niitä on sitten myös ajateltu, että niitä on voinut käyttää jalometallien punnitsemiseen tämmöisissä koduksissa tai töissä. Mutta kyllä mä nyt näen, että on aika paljon todisteita siitä, että ennen kaikkea liittyy siihen kauppaan. Ja mut yhdessä paikassa rahoja lyö Edekyssä, joka oli siis siellä Tanskan niemimaan niin eteläosassa ja nykyisin Saksan puolella, Schleswigia. No, tässä nyt on kaksi päätyyppiä painoja, tämmöisiä pyöreitä, päästä litistettyjä ja sitten monitahokkaita. Ja tässä on näitä EU-rahoja, ja ne on nyt sitten malleiltaan matkittu esimerkiksi Kaaresuuren valtakunnassa, ja osa on sitten laitettu skandinaavista symboliikkaa, täällä on näitä eläinaiheita. No, hirvieläimet on sinänsä ollut friisiläisissä rahoissa jo aikaisemmin, ja laiva-aihe on taas näistä kanonisista rahoissa. Virkasta tunnetaan 30 kappaletta näitä erityisarvoja. Ja perheellisiä näitäkin on, että ne on olleet viikinkimaailmassa koruina käytetty, ja vaikka ne on viikinkimaailmassa lyöty. No tuossa nyt on vähän parempaa kuvaa, laivankuvaa ja eläinkuvaa näistä. Mutta tosiaan, että kirjoitusta noissa ei ole. Ja samaan aikaan, tai tuossa 800-luvun lopulla sitten ilmestyy tosiaan nämä vahat. Näitä muutama kappale tunnetaan meille. Joo. Siis eri paikoissa löydyissä rahoissa aina hopeapitoisuus vaihteli, ja se vaihteli myös ajan myötä, niin onko lähteessä miten tietoa siitä, että miten viikingit on niinku tämän niinku tämmöisen vaihtelun niinku hallinnut, tai onko ne hahmottanut sen, että hopea ei ole hopeaa? Tuota. Mä en nyt ole törmännyt kyllä tuohon puoleen. Mä muistan vaan tuon kansallisen konservaattorin tutkineen joitakin rahoja, joita ajateltiin, että oli tämmöisiä. Se oli hyvin vähän hopeaa, mutta hän kertoi, että ne rahat oli kyllä sitten kuitenkin ihan täyttä, mutta kyllä ei tämä ole ihan mahdollista. Yksi mistä tämä koetteleminen voisi näkyä, olisi että siinä olisi hampaan jähtiä, koska sehän on siis se vanha tapa kokeilla sitä aina. No, en tiedä, onko se sitten kultarahoihin, että se kultarahan pitää olla pehmoinen. Että se on kultaa, jos se ei ole pehmoinen, niin se on päinvastoin. Kovempaa. Se on päinvastoin, kultarahan ei tule hampaan jälkeen, se on aika kova. Seoksiin tulee. Kulta on pehmoinen metalli. No, mä en tiedä tästä, että ehkä sitä nyt on turha sitten pohjaa. Joo, no niin.
Eli, mihinkä sitten tällaisessa yhteiskunnassa, joka nyt ei ole rahataloudessa, mutta tätä arvoja tarvitaan, että maksetaan niin kuin, no te ribuutti, se tarkoittaa tämmöistä vähän niin kuin, se on jollakin tavalla niin kuin meidän sanojen niin kuin verojen ja suojelurahojen niin kuin välimuoto. Eli annetaan jollekin ylemmälle, joka sitten ja niin kuin voi myös puolustaa ja sellaista. Sitten on sakkoja, eli siis näistä viikinkin saakoista tiedetään, että rikoksia, henkirikoksia sovitettiin, siis jopa henkirikoksia sovitettiin sakoon. Ja niistä vielä semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että jos käräjillä päätettiin sakkosummasta, joka oli niin kuin pieni, niin tämä, joka määrättiin sakkoa maksamaan, saattoi loukkaantua, että hänellä on kyllä varaa isompaa. Ja tullimaksut, niistä ei ole varmaa tietoa, mutta on viitteitä, että tulleja olisi kerätyissä ainakin ja tuolla virrassa kerätty. Eli sataman laiturin vieressä on löytyy painoja ja rahoja isoja määriä. Tietysti siinä on se mahdollisuus, että siinä on suoraan laivasta käyty kauppaa, mutta on myös mahdollista, että kaupungin, kun ne tarjosivat jotakin fasiliteettia kuitenkin, niin ihan luonnollista olettaa, että ne on jotain maksua siitä, että heidän laitureitaan käytettiin perinteet. Eli tämmöiseen aina. Ja toisaalta se, että näitä painoja ja vaakoja löytyy sekä miesten että naisten haudoista, niin on mielenkiintoistakin. Meilläkin esimerkiksi tämä Euran luistarin hauta numero 56, jonka pohjalta Euran puku ennallistettiin, joka on se kaikkein arvokkain luistarin haudoista viikinkiajan lopulta, niin siellä oli vaakkaa. Naisella oli vaakkaa. Eli se kertoo siitä, että myös naiset on tätä vaihdataan voineet arvottaa. No, Virkassa on tuhatkunta hautaa kaivettu ja neljäsosassa on paino. Ja kukkaro on sitten se yleisin säilytyspaikka, eli se ruumisaudoissa näkyy, että vaikka ruumis olisi hävinnyt, että se on tuolla yöpäisillä sitten se kukkaro. Ja tässä on nyt yhden painotyypin, eli tämmöisen monitaukkaan muotoisen painotyypin levinnäisyys, tämä on vahvasti itämerellinen ja eipä noita nyt Suomestakaan ihan vähän löydy. Se näkee, että tämä Itämeri on ollut semmoinen vahvasti yhdistävä tekijä. Se on tosiaan paljon kardinaamista aineistoa tullut ja jotain onko se nyt 30 Suomessa valmistettua esinettä on löydetty Virkasta. Jotain on mennyt myös siihen suuntaan. Ja nämä monitahokkaat, ne on myös koristeita tässä Vaassa. Ja tästä mä jo puhuin, kun mä puhuin näistä korjuksista, niin myös hevosenkeikä Solinissa. Ja näistä osa on ihan vakiopainoisia, että ne on ilmeisesti kellanneet sitten. Ne on ollut niin kuin ikään kuin rahan vastikkeita, että ne on ollut tietty arvo. Ja tässä on lista, missä näitä monitahokkaita on koristettu. Eli aikamoinen määrä siellä on. Mittakettejä, pukuneuloja, koimalusikoita, pinsettiä, rannekoruja, kaurakoruja. Eli ja pitkän aikaa, eli jo huomattavasti ennen viikinkin aikaa on nämä monitahokkaat ilmestyneet. No, minkälaista vaihtoa sitten on ollut? Että tässä nyt on kaksi teoriaa, tämä markkinavaihto ja sitten se, että on ollut tiettyjä kaupunkeja, jossa tätä vaihtoa on pääasiassa harjoitettu ja se ei ole perustunut markkinamekanismiin, vaan tämmöistä eliittien välisiin sopimuksiin perustuvaa vaihtoa. Eli nämä valtio tai se primitiivinen valtio, alkuvaltio, että se organisoituu
vaarantaa ja valitsi sitten ne henkilöt, jotka siinä olivat toimijoita, jotka harjoitti sitä vaarantaa. Ja jotka ei sinänsä niin kuin hakeneet yksityistä voittoa siinä, vaan toimivat sitten tämän alaisena tämän päällikkönsä. Ja on selvää, että joka alueella oli tiettyjä asioita, mitä siellä tuotettiin ja sitten asioita, joita olisi tarvittu, mutta joita puuttui ja pyrittiin saamaan sitten näitä puuttumia. Ja tästä on vähän samanlaista ehkä kuin tämä bilateraalinen kauppa oli Suomen ja Neuvostoliiton välillä. Raha ei kulkenut, mutta tehtiin sopimuksia ja sen sopimuksen puitteissa sitten toimitettiin tavallaan kuitenkin osapuoli. Ja sitten merkantilismi myöhemmin oli tällaista, että se oli hyvin valvottua se kauppa. Siinä piti olla oikeus ja sitä voitiin tehdä vain tietyissä paikoissa. Mutta kaiken kaikkiaan, että tämä on ollut hyvin monimutkaista tämä vaihdanta. Ja sitten on myös, että se ei ollut niin selvää tämä ryöstö ja kaupankäynnin ja lahjan erot nykyisin. Ja tämä lahjojen vaihto, se liittyy näiden liittojen muodostamiseen horisontaalisti ikään kuin, ja sitten toisaalta arvotavaroita annettiin, ylemmät anto alemmilleen, ja ne sillä tavalla sitten sitoivat näitä kannattajia ja seuraajia ja sotuneita itseensä. Ja tässä viikinkin aikana nimenomaan tästä vanhasta systeemistä siirryttiin sitten kohti tämmöistä markkinavainata systeemiä, eli kaupallista kauppaa. Mutta tämä tämmöinen osto ja myynti, se oli niin kuin, että se ei ollut semmoista niin kuin, voisi sanoa, soveliasta, sitä katsastettiin. Ja sitä ei voinut tehdä niin kuin, läheisten kanssa. Se on vähän sama kuin, että ei pitää kaverille myydä vanhaa autoa. Sitten ei tavallaan koettiin, että semmoinen niin kuin osto ja myynti läheisten ystävien välillä, niin koska siihen liittyy se voiton tavoittelu ja ystäviltä ei tavoiteltu voittaa. Mutta sitten jos on sosiaalisesti ja maantieteellisesti kaupallisia henkilöitä, niin se oli juuri se ryhmä, jonka kanssa tähän kaupalliseen kauppaan ryhmiin ja maksimoimaan voittaa. Ja nämä kauppasatamat, Helsinki ja Virka, niin niillä oli tärkeä osa tässä systeemissä myös sitten, mitä ilmeisemmin siinä, että myös sitä markkinavaihtoa alkoi niissä syyttää. Ja viikinkin aikana Virka ja Heidetty selvästi suuntautui itään, eli alkoi näkyä suomalais-ukrilaisia baltti-slaavi-esineitä tuossa 850-luvulla lähtien. Ja se liittyi toisaalta sitten siihen viikinkien kulkemiseen, aktiiviseen kulkemiseen, mutta että Heidettystä on merkkejä, että siellä olisi tällainen Itämeren itäpuolen tyyliin rakennettu virsirakennus ollut sataman vieressä. Eli että on myös tullut tämmöisiä niin kuin, kaupparauhan turviin sinne on tehneet. Joku sitä ei tiedetä, onko se kyse valteista vai slaaveista, tällaisia niin kuin tukikohtia, josta käsin ne sitten vaihtoharrastia. No niin, tämä on vaikea asia tämä, kun ei ole kirjallista lähteitä, että saadaan, en puhu oikeastaan kaupasta mitään, ja se osin liittyy siihen, että ihan yhtä lailla kuin Iirias ja Odysseja, niin ei niissä puhuta kaupasta mitään. Sen sijaan lahjojen anto mainitaan satoja kertaa. Ihan sama asia viikinkin ajan. No, tämä uskonto todellakin, mitä siitä tiedetään, niin se on kristittyjen kirjoittamaa, mutta mitä ilmeisemmin ne pyrkivät
hyvin pitkälle niin uskollisesti toistamaan sitä suullisena perinteenä siirtynyttä tietoa, joka oli siinä vaiheessa vähintään 200 vuotta vanhaa, kun ne kirjoitettiin muistiin. On siellä vieläkin vanhempaa aineistoa, mutta ilmeisemmin mukana niin jopa 400 vuotta vanhaksi. Ja siihen sitten tietysti liittyy tämmöisiä lääkekriittisiä ongelmia, että kuinka uskottavasti katsotaan, että tämä suullinen traditio on sitä, toistanut sitä tarinaa. Mutta aika paljon nyt arkeologiassa on kyllä voitu havaita, että se, mitä siellä puhutaan materiaalisesta maailmasta ja siinä ilmenevistä tavoista, niin kyllä se pitää aika hyvin kutinsa sitten tämän kanssa, mitä näissä tässä 1200-luvulla Islannissa kirjoitetussa teksteissä mainitaan. Ja tärkein henkilö nyt olisi Snorri Sturlason, joka noin 1220 kirjoitti tuota muistiin. Mutta sitten on Patapien matkakertomuksia, noin kun myöhemmin heidän kuvaus on yksi espanjalainen arabi oli käynyt Peelityksi ja kirjoitti siitä, mä puhun siitä sitten tuon mutta sitten skaalit on ollut, että kivet on tosi niukkoja, lähdeaineistoja, paikan nimissä jumaltekniviä. Ja sitten näissä arkeologisissa löydöissä on noita kuvia, joita voidaan sitten yrittää tulkita. No, tämä Ibn Fadlan, hetkinen vaan, mulla piti olla siitä. Siis tämä kävi tuossa 900-luvun alkupuolella tuolla rusien. Niin mä sitten jo äsken tuossa mainitsin, tuosta kertoi tästä käsityksestä ruumiin polkkaamisesta. No hän kertoo uskonnosta sitten, että nämä aneleen kauppa on ja ihmis kasvoisilta puupaaluilta, joille antaa lahjoja. Ja jos kaupanteko menee hyvin, niin ne tappavat lehmiä tai lampaita ja antaa tälle paalulle osan lihoista. Yöllä koirat syö ne lihat ja sitten ne on tyytyväisiä, kun lahja on kelvon Jumalalle. Eli hänellä oli tämmöinen hieman ulkopuolinen näkemys tästä uskonnon arvioinnista. No okei, tuo on myös sitten taloista, että vaikkaa piirtetään ja ruumis jätetään puuhun, kunnes piikki. Tämä tapa kyllä jatkui keskiajan ja alkavan uuden ajan Keski-Euroopassakin hyvin pitkään, tällaista valistuksen aika sitten tuon lopetettu. No, tämä entä se on 1200-luvulla koottu muinaistarujen kokoelma ja kertoo Skandinaviasta pääosin, mutta Islannissa koottu on Tuno entä ja Toosa entä. Tuno entä on vanhempi sisällöltään on jumalrunot ja sankarirunot, kaksi osaa, ja nämä on suomennettuna olemassa. Ja tässä Snorri Sturlasonista vielä sen verran, että 1200-luvun alkupuolella tuo Islanti, joka oli ollut itsenäinen, niin se liitettiin Norjaan, ja tämä Snorri Sturlason, niin hän joutui kuningas Haakon IV:n epäsuosioon ja hänet surmattiin. Ja no ei hän nyt ihan nuori ollut, mutta kuitenkin semmoinen vähän yli 60. Mutta arvostettu mies oli kaiken kaikkiaan tuolla Islannissa. No maailmankuva. Eli minkälaisessa maailmassa ne kokivat asuvansa. Eli ensinnäkin on tämmöinen jako, sisäinen ja rauhallinen maailma, Midgård, keskimaa niin kuin Tolkienilla, ja siellä asuu sekä ihmiset että jumalat, ja sitten ulkoinen maailma, Vilmaailma, Utgård, joka on hirviöiden ja jättiläisten asuttamaa. Ja tämän ihmisten ja jumalien maailman ympärillä on meri, siinä sen ympärillä on valtava käänne,
Mikko on sorme, joka kiemurtelee maailman ympärillä ja puree omaa häntäänsä. Enpä tiedä, onko tässä siitä kysymys. Häntä on tuolla ja pää on tuolla, ettei se tarkkaan puree omaa häntäänsä. Ja maailman keskellä on maailman kuu, maailman akseli. Mielenkiintoinen sinänsä, että tämä meidän Sampo Taru on näiden kansantunouden tutkijoiden mukaan. Siinä on kysymys juuri samasta. Sampo on tällainen maailman puu, joka varassa maailma on ollut, mutta se on sitten oma juttuunsa. Ja maailman puun tehtävä oli pitää maailmaa niin kuin paikoillaan. Eli se oli se ajatus, että taivaan kansi oli kupu, ja kun se oli kupu, niin siellä piti olla joku pylväs, joka pitää sitä paikoillaan. Ja maailman puu oli aina ihan tasa-arvi, ja sen juuret ulottuu sitten tänne. No, tässäkin on nyt erilaisia näkemyksiä näköjään. Joidenkin mukaan se oli täällä juurissa se Aasagoot, eli se jumalien asuinpaikka, mutta tässä se on merkitty tuonne puun yläosaan. Ja siellä oli sitten tällainen kuin Niflheim, se on yksi näitä hämäriä, kylmiä maailmoja. No, tuo Heltä on jätetty merkitsemättä. Juu, se on tuolla janarimaisena. No, tässä on sitten kolme juurta. Tai pitäisi olla ehkä selvempi vielä kolmijuurinen tämä puu. Ja siellä on kolme lähdettä näillä juurilla. Ja siellä on, yksi niistä on Mimirin lähde. Tämä Mimir oli Aasoista kaikkein viisain, joka siinä on kaksi sukua näitä jumalia, Aasat ja Baali. Ja tämä Mimirin oli Aasa ja Baali saivat hänet kiinni ja katkasivat pään, mutta Odin onnistui sen pään hankkimaan itselleen sitten palsamoiseen kaiken näköisillä rohduilla ja loitsilla onnistui sen herättämään henkiin. Ja se pää on nyt yhden lähteen reunalla ja Udin käy sieltä kysymässä neuvoa. Udin, joka on näistä vaikuttavista jumalista, sitten se kaikkein viisaa. No, oksilla oli sitten kaikenlaisia myyttisiä eläimiä, neljä peuraa muun muassa edustamassa neljää tuulta ja sitten siellä oli vielä lohikäärme, Nidhö, joka jylsi tämän maailmankuun juuria ja uhkasi sitä. Ja sitten kiloilla oli omat pyhät puunsa, joilla nyt ei tietysti ollut kaikkia tätä tehtävää, mutta joita kunnioitettiin. No niin, eli oli kaksi perhekuntaa jumalia, Aasat ja Vaanit. Ja Aasat oli sotureita, Vaanit luonnon ja hedelmällisyyden jumalia. No, tässä nyt on jotkut ajatelleet, että tuossa vanhaisella rautakaudella olisi ollut vain nämä Vaanin jumalat ja sitten olisi tullut ennen viikinkiaikaa nuo Aasat, mutta toisaalta siellä on Aasoihin sopivia kuvituksia jo jossain 400-luvullakin, että tämä nyt ei välttämättä ole, että toiset olisi vanhempia, toiset nuorempia. No niin, joka tapauksessa niillä oli joskus aikojen alussa sota Aasoihin ja Aasin välillä, jonka ne sopivat, ja Aasat otti sitten vaimoiksi näitä vaanijumalattaria. Ja näitä nyt tunnetaan sitten myös muualla tämmöisessä germaani kantaisessa jumaltarustossa. No, Udin oli nyt noiden kertomusten ehdoton niin kuin ykkönen, vaikka jotkut varhaiset lähteet sanoivat, että Tuur oli se ylijumala, mutta se nyt ehkä liittyy siihen, että Tuur oli ukkosen jumala ja kun tuolla Välimeren alueella Zeus oli ukkosen jumala ja Jupiter oli ukkosen jumala, niin ne oli ehkä sen takia ajatellut, että se ukkosen jumala olisi täällä Skandinaviassa se jumalien pää, mutta sitten ei suoraan sanota.
se udin on selvästi se. Ja sillä, että Luur on udinin pohja esimerkiksi. Udin oli yksisilmäinen ja hän oli ennen kaikkea yliymysten jumala. Se oli keihäs aseena ja sitten tämä kahdeksanjalkainen Sliepnin hevonen. Ja kaksi korttia olkapäillä, jotka lähti maailmalle hakemaan tietoa ja jotka sitten kertoivat sen tiedon hänen molempiin korviinsa, kun ne palasivat. Eli hän oli kaikki tietävä viisauden, tunouden, mutta myös taistelun jumala, mielenkiintoinen yhdistelmä. Ja hän oli hurja, arvaamaton ja hän oli jumalista ainoa, joka oli ollut kosketuksessa kuoleman kanssa. Ja tässä on tämä tarina tosiaan sitä Mimiristä, joka oli yksi tiedon lähde Udinille. Mutta että hän sai sen tiedon, niin hänen piti uhrata toinen silmänsä. Eli Udin, missä hänen kuviaan on, niin on kuvattu yksi silmänsä. Ja riimut, jotka oli hyvin tärkeitä maagisia, niin Udin toi riimut, mutta että hän riimujen salaisuuden oppi, niin hänen piti kiertää itsensä tähän Yggdrasilin puuhun 9 päivän ajaksi. Ja että hän niin kuin kävi kuoleman valtakunnassa hakemassa sen tiedon niistä riimuista ja palasi sitten taas takaisin, ei voi sanoa ihmisten luokse, mutta jumalten luokse elävänä, että muut jumalat eivät ole kuulemaan kohdannut. No sitten on näitä erilaisia olentoja. Nämä valkyyriät, jotka johti valiosotureita Valhallaan. Tässä on yksilmäinen Odin. Mielenkiintoista, että tämä Odinin kuva on sauvakirkosta. Ne on niitä Norjan varhaisimpia kirkkoja, joita on säilynyt. Odin saattoi kulkea valepuvussa ihmisten maailmassa, tummassa viitassa, leveämielisissä hatussa, mutta hänellä oli se tyhjä silmäkuoppa, josta hän tunnisti. No tämä käynti siellä kuoleman valtakunnassa, sehän on ihan selvästi tämmöinen niin kuin shamanistinen käsitys. Eli näissä pyyntiyhteisössähän shamaani, kun se käy tietoa hakemassa, niin se saa rummuttamalla ja joskus erilaisia aineita nauttimalla itseensä transtilaan kaatuu ja käy sitten kuoleman valtakunnassa. No niin, tässä nyt on siitä Odinin Manalan matkasta, että se vetensä valui tuohon maailmankuun juureen ja sekoittui viisauden simaan, putosi lopulta viisauden lähteeseen, kuoli siellä kirtettynä, keihästettynä ja hukutettuna, eli moninkertaisesti. Tätä samaa tapaa muuten tappaa on noista varhaisemman rautakauden suoruudesta avattu, että ne on saatettu tappaa niin kuin 3 eri tavalla. Ja Udinin nimi, mielenkiintoista sekin. Siinä siis Tuur-nimihän on vieläkin ruotsalaisilla käytössä, mutta tämä Udinin nimi ei ole koskaan ollut henkilön nimenä missään riimuksessa. Ja ainoa teksti, missä se nyt tunnetaan, on tämä. Eli siinä on pääkalloa kirjoitettu riimukirjaan, Udinin nimi. Eli siihen on liittynyt jotain todella vahvaa. No niin, ja sitten olisi tämä Tuur seuraavaksi, mutta tässä on nyt aika loppumassa. Että jos nyt jatketaan sitten Tuurista seuraavalla kerralla. Mutta olisiko kysyttävää? No, jos ei, niin lopetetaan.